5 vuotta. Siinä on ollut taukoa välissä. Mut nyt pelaan taas uudestaan. Eli sä oot Raumalta? Turusta. Kuka oli Raumalta? Onko se asunut, mut turkulainen mä oon. Raumalla nyplätään pitsiä näin. No lempipelipaikka ehkä vähän vaihtelee. Puolustajana mä oon pelannut eniten. Et varmaan se maalivahtikin on pelannut, mutta se ei enää kiinnosta kyllä samalla tavalla, että kenttäpelaajana mieluummin pelaan. Hannalle vastauksena olisin varmastikin koivu. No koivuthan on yleensä pitkiä, niin varmaan sen takia mäkin olen aika pitkä, niin vähän sama asia. Seuraavana tähän penkkiin istuu sellainen, joka on kentällä tosi nopea ja välillä niinkin nopea, ettei sitä edes huomaa. Kentän ulkopuolella hän on tosi fantastinen ja lempeä tyyppi. Kaikki tulee toimeen hänen kanssaan. Kysymyksen seuraavalle. Jos olisit sarjakuvahahmo, niin mikä olisi sun supervoima?